Tervehdys, minä olen Marko Kantaneva ja tämä markokantaneva.com on valmennuspalveluni sinulle. No, mitä erilaista sitten tässä mun valmennuksessa on? Avainsana on henkilökohtainen. No, henkilökohtaista valmennusta löytyy netistä pilvin pimein. Minä tarkoitan sillä sitä, että valmentajan sekä valmennettavan tulee olla, tai heillä tulee olla mahdollisuus kuulla toisiansa päivittäin. Ja varsinkin silloin, kun tutustutaan toisiimme, tai jos harjoituspohjaa on vähän, on erityisen tärkeää, että valmentaja on ainakin tavoitettavissa neuvomassa, kertomassa, opastamassa. Nämä tavat sitten voi olla ihan valittava. Onko se Skype, onko se puhelinsoitto, onko se Messenger, Viber tai mikä tahansa muu palvelu. Mikä tahansa muu palvelu sähköisesti käy. Toinen avainsana tuon henkilökohtaisen valmentamisen lisäksi on varmaan se, että tuo kokemus on pitkä. Mä oon valmentanut vuodesta 1991 niin ulkomailla kuin täällä koto-Suomessakin. Ja kolmas asia on koulutus. Mä olen koulutukseltani liikunnanohjaaja AMK, FAF Personal Trainer ja ammattivalmentaja. Ja tämä antaa vahvan pohjan sille, että yhdessä se, että valmennus keskittyy henkilökohtaisesti sinun ominaisuuksisi, sinun lahjakkuuksisi, sinun puutteisiisi, niin siihen on tarjota pitkä kokemus valmentamisesta. Eli valmiita malleja ja elämänkokemuksia ja valmennuskokemuksia on siihen, että miten me saadaan sinun tilanteestasi parempi. Ja kun tähän lisätään vielä aivan loistava suomalainen valmennuskoulutustausta, jota voin tarjota, on ihan varma, että lopputulos on silloin oikein hyvä. Ota rohkeasti yhteyttä. Valitse joku valmennus, mikä sinua kiinnostaa. Lähetä mulle, mä otan suhun yhteyttä, sovitaan tapaaminen ja katsotaan, miten me saataisiin sinut parempaan kuntoon pysyvästi.